Harri Heliövaara, miltä tää Malagan kenttä tuntuu? No kyllä tää vähän niinku kotona olisi. Sisäkenttä, upea stadioni, odotettavissa vielä kova kannustus suomalaisyleisöltä, niin ei paljon parempaa paikkaa tennistä voisi pyytää pelaamaan. Tänne on tulossa aikamoinen suomalaisryhmä kannustamaan teitä. Miltä se tuntuu? No totta kai ainutlaatuinen tapahtuma. Siinä mielessä Suomi on ensimmäistä kertaa mukana tämä 8 maailman parhaan maan joukossa. Ja totta kai se herättää kiinnostusta ja meillä pelaajilla tietysti aina sitä parempi fiilis kentällä, mitä enemmän kuuluu kotijoukkojen kannustus taustalla. Et on upeaa, että niin moni on lähtenyt Suomesta Malagaan asti, vaikka lento ei ole ihan 1 tai 2 tunnin mittainen. Ja toki täällä moni suomalainen asuu ja he varmasti tulee mielellään katsomaan myöskin. No sä kävit äsken lämmittelemässä Otto Virtasen kanssa, joka on noussut Suomen ykköspelaajaksi. Miltä Oton lyönti tuntui? No ei sillä Otolla ainakaan ikinä ole mikään ongelma vauhdintuotto ollut. Et kyllä sieltä tulee pallo tosi kovaa, aika puhtaasti. Otto on siinä mies, erikoismies, hän aina vähän säästelee näissä lämmittelyissä. Ja sit kun pistetään pisteenlasku käyntiin, niin mies on ihan eri lailla pelin päällä. Mutta hyvältä näyttää, Otosta ei tarvitse kyllä yleensä olla huolissaan.